Skenaariotyö on ennakoimisen keskiössä ja se on olennainen osa yritysten ja organisaatioiden tulevaisuuden suunnittelua. Menetelmän ydin on luoda useita mahdollisia tulevaisuuden kuvia, jotka auttavat meitä ymmärtämään, mitä voi tapahtua ja valmistautumaan näihin mahdollisuuksiin. Käyttämällä digitaalisia työkaluja, kuten Miroa, voimme hämmästyttävän nopeasti hyödyntää koko henkilökunnan parviälyä ja ottaa heidät mukaan digitaaliseen aivoriiheen. Tämä ei ainoastaan tue päätöksentekoa tarjoamalla perusteltuja vaihtoehtoja, vaan myös rohkaisee innovatiivista ajattelua ja strategista suunnittelua. Skenaariotyöllä voimme tunnistaa riskejä ja mahdollisuuksia ennen kuin ne muuttuvat kriittisiksi ja kehittää joustavia strategioita, jotka mukautuvat muuttuviin olosuhteisiin. Tämä prosessi varmistaa, että olemme paremmin varautuneita tulevaisuuteen, säilyttäen samalla kyvyn toimia tehokkaasti nykyhetkessä. Juuri tässä Erdigo voi olla avuksi, tarjoten ammattitaitoa ja tukea koko prosessin ajan.